hyvä, pidä, pidä pää alhaalla. Paljon. Meille huo käsi nykäys päin. Manna minuutti 0-0. Matolle 1, Ari Ylipalo ja Kim Blomqvist. Oli. Mariana Lantio keskelle. Mariana Lantio keskelle. Ottelu numero 47 ei otella, eli valmistautuu 48. Santeri Haikala. Ja nyt on jalat auki! Jalat on auki! Kaks mennyt 0-0. Kaikki käy. Just näin. Anna ja paino! Ja paino vaan persi alas! Persi alas! Käännä se vaan just noin! Ja sit kun otteet, niskan takaa kun otteet toisella kädellä. Se on hajalla, jos se häviää. Ota se sai siihen. Ei sinne hyvä. Palauta kaardi, palauta kaardi. Hyvä, hyvä, hyvä. Palauta kaardi. Hyvä. Kaveri sai edun, on hävyellä edun. Puolet mennyt. No niin. Yhden edun tappiolla. 2 minuuttia. 40 sekuntia mennyt. Johdat edulla, sama homma. 3 minuuttia jäljellä ja oot häviöllä. Manna kimurasviippiä. Ei onnistu itseänsä isommalle. Ei voi onnistu missään. Just okay, noin, ja sitten kyynärpäällä työnnät sinne kaverin ikävaloon. Ja selkä ylös. Manna, puolet ajasta mennyt, nyt on pakko vähän avata peliä, jos ei mitään tapahdu. Kaveri avas alas. Kimura lähtee. Polvi väli. Mä pakota se. Tästä koko. Hyvä. Hyvä. Olla toisella. Ole aika. Avaa se kunnolla lantiolla. Polvi sinne, polvi sinne kaveri. Ei se puolitoista minuuttia enää, Manna. Kyynärpäälle, pyydä kyynärpäälle. Manna enää puolitoista minuuttia, no niin. Sun pakko tehdä töitä. Viippaa. Nyt lähtee. Manna enää minuutti jäljellä, nyt on pakko saa pisteitä. Varo, varo, se on kestä kukko siinä. Rönäin. Työnnä kyynen päästä pois, työnnä kyynen päästä pois! Kalat väli! Katsotaan niskan takaa, jos saa toisen käden ja tuu tänne saihin. Minuutti jäljellä. Ja pidä, pidä hetki, pidä hetki. Nyt uit sieltä pois. Ottelu numero 48, Santeri Haikala. 45 sekuntia jäljellä, Manna! Persetään taaksepäin. Nyt kaikki siihen peliin. 1 minuuttia jäljellä. 30 sekkaa jäljellä. Nyt kaikki mitä lähtee. Oikea käsi kainaloon, Manna. 3-0 sulla. Oikean käden underhook ja selkää. Ei saa kuristettua siihen, ettei se on mahdollista kuristaa. Älä anna, älä anna. 7-0 sieltä välistä. Persi alhaalla anna. Oikean käden underhook. Käännä, käännä sinne suuntaan justiinsa. Jalat mattoon. Jalat mattoon ja käännä. Jalat mattoon ja käännä. Tuu pois sieltä alta nyt. Oikealle kyljelle. Ja matala numero 2 voittaja Anna Bernard Pinfighters 10. Pidetään ihan muutaman minuutin paussi tässä matolla 2.